Tosiaan olette sydämellisesti kaikki tervetulleita. Soittakaa vielä kaverillekin, huomenna ei pitäisi olla niin paha keli, se ensin lupasi. Tosiaan Mika on täällä paikalla, Kaloitte juhlakalukin jossain pyörii, menkään pyytää nimmaria vetää hihasta ja niin edelleen. Sen verran täytyy heti sanoa peruutuksesta pahimpia oli se, että Mika piti ajaa Formula Offroad-autolla, joka oli kärryyn ajaessa mennyt rikki. Eli auto ei nähdä täällä paikalla ja Mika sitten ruuvaa mustaa Skodaa, mikä on sitten meillä tuolla autona melkein koko päivä. Eli pääsee kuitenkin ajaa. Anna tuosta Kasulle vähän mikrofonia. No niin, tervetuloa munkin pilo alesta ja niin ei mitään. Tapahtuma on tehty kovalla intensiteetillä jo pitkällä aikaa, monta kuukautta ja niin haluan rakentaa koko ajan isompaa tapahtumaa ja tässä koko ajan on niin suunta hyvä ja tapahtuma kasvaa ja aikaisemmin jo lähdettiin liikkeelle ja meillä on monenmoista uutta ja on erittäin paljon saatu näkyvyyttä sosiaalisessa mediassa ja netti on levitty hyvin ja nyt alkaa olla semmoista pikku pöhinää ja näkee, että nyt jo vaikka on perjantaipäivä ensimmäistä kertaa kaksipäiväinen, niin väki on hyvin jo liikkeellä ja onneksi nämä säätkin meitä tuosi pitkin viikkoa, vähän tuli vettä ja vähän piti laittaa illalla käsiä ristiin, että mitä tuo, jos nyt ei tänään pudottaisi. Ja tuo Venäjältä säärintämä on koko ajan tullut niin paremmat siirtynyt tänne päin, että toivotaan, että huomenna on yhtä hyvä keli. Ja kiitos, että olette tullut tänne ja huomenna sitten jatketaan Volgin ajojen merkeissä. Tänäänkin on ohjelmaa sitten näitä warmappeja ja muita, että palataan niihin kohta. Oliko sitten mitä turvallisuuspäällikkö uudet miettiä? Ei muuta kuin tervetuloa. Ollaan kunnolla ja ihmisiksi ja turvallisesti. No niin, ja sitten annetaan puheenvuoro meidän kaupunginjohtajalle. Joo, tulee mun puolesta, niin nimeä on Hakanpää Mika ja järjestää Kiitos tosiaan Mikalle avaussanoista. Minäkin luulin kävi ottamassa kuvan tossa, no että pääsee niin helpolla, niin yrittäjien puheenjohtaja Pia Hilvonen tervetuloa lavalle. Kuuluuko nyt? No niin, ei kai Mikon kanssa koskaan helpoa, koska vuosi sitten Hyvät Kaupat Kankaan päässä kauppias toivoi verkkoon ja yhteyksiä toivoi, että otan vähän autoa tähän torinnan näytölle. Saadaan lauantai-torille vähän pörinää ja kaikki, ketkä on paikalla, niin muistaa, että miten vähän niitä autoja on ja sitten pörinää. Tämä on ihan huikea juttu,
suuri kiitos Nikolle ja kumppaneille. Nämä on isoja juttuja kankaanpääläisille yrittäjille. Nyt saadaan tämmöistä tapahtumia, näitä tarvitaan. Kaikista on kiva tulla ja kokoontua, nähdä tuttuja ja nähdä kaikkia uutta ja ihmeellistä. Valmifestivaali on just sitä. Tehdään hyvä viikonloppu. Kiitos. Kiitos vielä, kun halaan ensin, kun vähän kerran saisi halata. Oi se käy. Sen verran tosiaan ohjelmasta eteenpäin. Aikaistetaan vähän päällekkäisyyksien takia pikkusen noita lämmityskäyttöjä. Eli Timolle sinne Lehtimäelle tiedoksi, eli se pätee. Se sun käyntiaika 24. Poilas on aika tarkkaa toi juttu. Sen verran lämmityskäytöistä sanon, että kun Lehtimäki käynnistää autonsa 2040, ottakaa ainakin 20 metriä etäisyyttä siitä. Laittakaa kädet korville ja viekää lapsia vähän taaemmas. Pikkusen sinne yleisön meren keskelle. Ääni on aivan korvia huumaava. Se on hieno, se on voimakas, mutta se ottaa todella lujaa korviin. Sitä harvoin kuulee, tuollaista autoa katuolosuhteissa on erittäin hienoa, että Timo saatiin tänne. Mutta tosiaan yleisölle me kuulutetaan täältä myös sitten, otetaan tosiaan niin kuin vähän etäisyyttä siihen, antaa poikien tehdä duunia siinä kaikessa rauhassa ja mennään mahdollisimman kaukaa vähän siihen kattoon. Tosiaan voitaisiin aloittaa tuossa 19.45 lämmityskäytöt ja täältä vähän huikin sitä meidän numerojärjestystä. Voi itsellä on edes käsiohjelmaa. Elikkä Niemisen Simo aloittaisi rutkella. Norvainin Pertti triumphilla. Mä voin laittaa ton crosskartin käymään, kun Matti ei varmaan ole vielä paikalla, tai jos on, niin voi tulla itsekin laittaa. Lewandowski Jari, triumphi. Salosen Matti Yamaha. Havisen Erkki Hondalla. Kiviharjun Ville voisi laittaa superkartin käymään. Toni siellä varikolla, jos kuulee, voi käyttää Legendsia. Mä en tiedä Eerikkiä, käyttääkö Eerik Sisua. Okei, käy. Ja Pärssisen Aleksi 10. löysi Legendsin käymään, eli siinä olisi se käyttöjärjestys alkaen 19.45. Eli ensimmäinen vartti olisi näille 10 laitteelle. Joku meinaa Tuuli tehdä Teppo. Eli jokaisella on oma aika, vähän reilu minuutti. Me täältä sitten kuulutetaan, koska käynnistetään, eli nämä edellä mainitsemani kuljettajat valmistautuu siihen, että laitteet lyödään tuliin. Sitten mennään siitä eteenpäin 11 numerosta, jatketaan 20 ja niin edelleen, ketä on paikalla. Jonkun verran on porukkaa, joka tulee vielä vasta huomenna. Käynnistellään niitä sitten vasta huomenna aamuun Vormapeissa. Ei muuta tällä erää. Tosiaan 15 minuuttia ne lyödään vehkeitä tulille, mä tiedän kaikki kuskit vielä täällä kertomassa, niin sitten alkaa pöhisellä. Kuunnellaan vähän vaikka, vai kuunnella. Voi Pertti. Ja teltaista voisi soittaa varttiin rockia. Ei mitään, menkää kiertelee ja kattelee vehkeitä ja muuta ja varttiin päästä tavataan uudestaan. Kiitos.